on Jonna Pelkonen Vihannista ja mun yritys on Hiushollu. Mä toimin parturikampaaja yrittäjänä. No, kaikki alkoi siitä, kun Vihannissa semmoinen entinen kampaajana toiminut nainen soitti mun äidille ja meinasi, että Vihantiin tarvittaisi parturia, että Jonnahan voisi perustaa liikkeen, kun se on valmistunut, niin siitä se idea sitten lähti ja perustin oman liikkeen ja sillä tiellä. Eli toimin ihan yksin. Markkina-alue. No, kyllähän se tuo Vihanti ja lähialueet on. No, haasteita on pieni paikkakunta ehkä. Ja toki tuo korona oli semmoinen oma juttusa, mikä oli ehkä varmaan tähän asti sen uraan semmoinen hankalin hetki, mutta siitäkin selvittiin, että vielä pystyssä olla. Ehkä se on, että saa tehdä semmoista työtä, mistä tykkää ja ne asiakkaat. Kaikki päivät on omanlaisia. No, tulevaisuuden suunnitelmia nyt sen verran, että opiskelen tuossa töiden ohella, että liiketalouden tradenomiksi tuolla ammattikorkeassa. Että toivon, että saan siitä jotakin lisää boostia tähän hommaan.